ja sä itse päätät, oletko sä rivimies vai oletko sä kenraali. Luulin olevani mursu, mutta assari tässä korotti merinorsu. Anteeksi, mä en todella tarkoittanut sitä. Mä just sanoin sulle, että anna olla. Sä et puhu kenellekään mistään. Raippaa vaan nyt ulos nousi. Kiekkolegenda Pasi Ryhäsen hehkä ja Pirjovaimo nauttii Suomen suvesta. No patoksi, tonne. Karjalan mail, kulta käkänen kukku. Kulta käkänen kukku. Pirjo, kumpi eka Karjalassa? Me on ollut sinulle paras kiekkovaimo koko maailmassa. Saipa! Saipa! Nousiko nilkka vielä tänne asti? Näit, kato, teippä perässä. Linda Schellaksten. Mitäs ekonomisti tekee juhannuksena? Vanha raha haisee joka lävessä. Kato, pizza on kunnolla ja pappa betalaa. Pitää olla ihan valkoisia. Kuin enkelin kakkoja. Niin, ootteko te kaikki ton Lindan serkkuja? Kaikki on pikkuserkkuja keskenään. Niin ja jotkut on serkkuja. Minun äiti ja isäkin on. Minunkin. Nyt ollaan tekemässä ihan ekaa näistä tarinoista. Mä luulen, että tästä tulee ihan tosi tosi kiva kuukausi. Tällä ryhmällä näillä näyttelijöillä, ihanilla näyttelijöillä, tästä tulee pelkkää rautaa. Tää on taas näyttelijät, joilla on helvetissä sanottavaa, ne on itse kirjoittanut näitä. Tää nyt on mitä tää on. Ei tää ihan paskaa ole, mutta tää on normaali höttöä. Se lappeenrantalaiseukko, ketä Ellu esittää, niin se on tyylitön ja ruma. Se voi olla lihava. Sitä paitsi tarkoitus oli pysyä peiton alla. Ai, kameran edessä mä voin olla näin, mutta sun edessä mä en voi olla. Sä kuuntelisit mun ja Tiinan ideoita, jos me oltais söpöjä pieniä kolmekymppisiä, koska sä haluaisit panna meitä, eikö näin? Just näin.